Alla katossa reikä. BP on aukolla, ei kannata kurkkaa. Onks Blacklaw siellä? On tornin, on. Kuka ei ole? Ampuvat läpi rajusta sieltä aukosta. Ronettaan, Blacklaw, tulee sen kultaan. Sain pois. Mä en voi olla enää tossa samassa kohtaa. Naama, pystytkö kattoo tosta mun selän yli tuota reikää? En, mä joudun kattoo aata, siellä on painettu. Shhh, mä katon ton putken. Näetkö se rappas täällä päällä? Tulee plantti, tulee. Kamera putken. Oi! Katto, onko se yksi? Idiuden ylhäällä yksi! Siellä toinen. PP vie tää. PP on toinen. Tää putkes! Apua, lähet siinä. Me vaan defyytään, defyytään. Ai tohonkin voi purkaa, tai laa plänttiä. Onko tuo joku klitsi tuolta portaikasta? Ei vaan, ei, ei oo. Ei, se on kyllä päällä. Joo. Mut heitä on kyllä kuulee, kun on tuolla laundrissa, niin